Kalevalakoru suunnittelee, valmistaa, myy ja markkinoi Kalevalakoruja, Lapponia ja brändituotteet. Korutuotanto on aika monivaiheinen prosessi, että siinä on lähtökohtaisesti alkuaihioiden teko, on valuvaiheet, koruvalimossa tehdään valut, sen jälkeen on prässiosasto, missä tehdään puristetut koruaihiot ja sitten on tietysti vielä tärkeimpänä osana kultaseppien osuus, mitä kultaseppät tekee, ja sen jälkeen on pintakäsittelyosasto, missä tehdään sitten lopullisia pintoja koruille. No tietysti koruissa käytettävä metalli on yksi mitä sitten päätyy prosessivesiin, ja sitten käytetään aika paljon pieniä määriä erilaisia kemikaaleja, mitkä sitten päätyy kanssa osittain prosessivesiin. Vuosi sitten, kun muutettiin uusiin tiloihin, niin satsattiin aika isosti meidän uusiin pinnoituslinjoihin, missä pystyttiin vähentää käytettyjen vesien määriä. Ja sitten isoimpana satsauksena oli uusi jätevesilaitos, mikä poikkeaa täysin vanhasta laitoksesta, millä pystytään sitten käytännössä saamaan täydellisen puhdasta vettä näistä meidän metalleista ja kemikaaleista, mitä joudutaan käyttämään. No, jatkuva yhteydenpito on tärkeää, että saadaan eri oivalluksia ja hyviä käytäntöjä eri yritysten käyttöön. Ja nyt kun ollaan muutettu uusiin toimitiloihin, niin sopimuksen päivitys on ja ajankohtaisuus on tärkeä asia. Kaikki pohjautuu hyvään yhteydenpitoon ja toivotaan jatkossakin hyvää yhteistyötä.